Äsken vastus. Joo, hyvää huomenta. Mä oon Päivi Männistö ja mä oon Apotissa sosiaalihuollon kehittämispäällikkö ja taustaltani sosiaalityöntekijä. Ja mä olen Antti Salmela, sosiaalityöntekijä, myöskin apottiasiantuntija ja olen tuolta Helsingin kaupungilta tullut apottiin. Joo, ja meillä on tämmöinen kaksiosainen otsikko, eli sähköistä palvelujärjestelmää rakentamassa, mitä mahdollisuuksia Apotti tuo johtamiselle. Ja mä oon tätä jaettu nyt vähän silleen, että Antti puhuu ikään kuin tästä alkuosasta, että mitä sinne nyt on sinne järjestelmään, minkälaista asiakaspolkua sinne nyt on rakennettu, ja mä kerron sitten, että mitä se sitten johtamiselle tuo. Mutta että kuunnelkaa tätä Antin osuutta myös nimenomaan sieltä johtamisen näkökulmasta. Eli vaikka se kertoo siitä, niin kuin aika lailla siitä käytännön työstä ja siitä, että miten se asiakas siellä järjestelmässä etenee ja minkälaisia palveluita se siinä järjestelmässä saa, niin Apotti tuo tullessaan aivan uudenlaisia tämmöisiä raportoinnin välineitä, eli sieltä saadaan eri tavalla nyt sieltä prosessin vaiheista näitä aikaleimoja ja muuta silleen niin kuin semmoisen ihan päivittäiseen käyttöön, että kun itse tulen tuolta kans Helsingin kaupungin puolelta ja on siellä nyt 4 vuotta ollut yksikön ja jaoksen päällikkönä ja paljon on puhuttu tiedolla johtamisella, niin ainakin se mun oma kokemus on ollut se, että siihen tiedolla johtamiseen ei ole kauheasti ollut niitä työkaluja. Tai ehkä johonkin budjetin seurantaan on ollut ja ehkä johonkin henkilöstöasioihinkin, mutta sitten, että jos ajattelee sitä ihan työn sisällön johtamista, niin se on nykyisillä välineillä aika haastavaa ja aika monesti ne raportit, mitä saadaan, niin on ehkä vuositasoisia tai niitä saadaan sitten niin kuin sen kuluneen vuoden jälkeen tai sitten tarvitaan ihan hirveästi sitä suunnittelijakapasiteettia siihen, että jos tarvitaan jostakin spesifistä aiheesta niin kuin raportointitietoa, niin nyt kun Antti esittelee tätä, miten se sisältö nyt on rakennettu, niin siellä kuunnelkaa nyt nimenomaan siitä niin kuin tämmöisestä, että mitä mistäkin kohtaa niin kuin ehkä teidän työtä niin kuin hyödyntää se, että tuosta kohtaa tulisi raportointitietoa. Joo, kiitos. Eli sen verran ehkä edellistä puhujaa korjaisin, että miten sisältö on rakennettu, että vielä ei voida puhua perfektistä, koska ollaan rakentamassa paraikaa tätä sisältöä. Mutta sen verran vielä nyt alussa, noissa alkudiassa meillä ei ollut selitetty sitä, mikä Apotti on, että onko täällä joku, joka ei tiedä, mikä Apotti on. Joo, eli Apotti ensinnäkin sanana tulee, se on lyhenne asiakas- ja potilastietojärjestelmä, ja tällä hetkellä siis kyse on Helsingin, Vantaan, Kauniaisten ja Kirkkonummen ja HUSin yhteisestä tietojärjestelmähankkeesta. Eli luodaan yhteinen tietojärjestelmä, jota sitten kaikki nämä toimijat tulee sosiaali- ja terveydenhuollossa käyttämään. Ensimmäinen käyttöotto on 2018 loppuvuodesta ja 2020 pitäisi sitten sen vuoden loppuun mennessä olla sitten koko alueella käytössä. Mutta me itse asiaan. Katsotaan, osaanko käyttää tätä. No niin, en. Se oli tämän. Joo, tämä on kulunut. Nuoli on kulunut. Eli tosiaan tässä nyt on vielä tämä Apotin tavoite. Yksi alueellisesti yhtenäinen tieto- ja toiminnanohjausjärjestelmä. Ja sitten Apotti tulee muuttamaan tätä toimintaa kyllä. Ja tässä on jonkin verran sitten tällaisia, miten nyt sanoisi, tämmöiseen sähköiseen maailmaan liittyviä toiminnan muutosalueita, joita on tunnistettu. Eli ensinnäkin kirjaaminen muuttuu hyvin paljon niin kuin vapaasta tekstistä rakenteiseksi. Sen lisäksi tässä järjestelmässä tulee olemaan tämmöisiä ohjaavia työnkulkuja, eli periaatteessa se kertoo työntekijälle, mitä seuraavaksi pitäisi tehdä, tai jos sä olet vaikka jonkun niin kuin tärkeän työvaiheen ohittanut, niin järjestelmä huomauttaa, että hei, tällainen asia on vielä tekemättä. No sitten tuossa jo, mitä oli tuossa Päivin alustuksessa, niin tämä tiedon hyötykäyttö, siihen niin kuin pyritään just tämän jatkuvan reaaliaikaisen raportointitiedon avulla. Sitten tietysti tähän tulee asiakasportaali myös, toivotaan toki, että saadaan niin kuin, että sähköinen asiointi lisääntyy. Ja sitten
tietysti kun tämä tulee laajalle alueelle sama järjestelmä, niin tarkoitus on, että tämä myöskin sitten tulee yhtenäistämään toimintatapoja. Ja sitä kautta tietysti toivottavasti saadaan tasalaatuisuutta toimintaan. Ja no, mä oon nyt itse mukana niin kuin tässä sosiaalipuolen rakentamisessa, eli tämän järjestelmä on niin kuin alun perin sairaalakäyttöön tehty, joten monet terveydenhuollon sisällöt siellä on jo niin kuin aika lailla valmiina, ja ne niin kuin oikeastaan siinä on paljolti kyse käännöstyöstä, että tehdään järjestelmä suomeksi, mutta sitten tämä sosiaalihuollon osuus on semmoinen, että se on ihan niin kuin rakennetaan alusta saakka. Ja tässä nyt sitten me ollaan rakentamisen lähtökohdaksi otettu nämä THL:n määrittelemät palvelutehtävät ja toisaalta sitten tuo yleinen sosiaalihuollon palveluprosessi. Ja ahaa, tässä on tällaista automatiikkaa. Joo, eli tosiaan niin nämä palvelutehtävät, niin nämähän on lapsiperheiden palvelut, työikäisten palvelut, iäkkäiden palvelut, perheoikeudelliset palvelut, lastensuojelu ja sitten vammaispalvelut ja päihdehuolto. Ja tämä on niin kuin se, miten me ollaan lähdetty rakentamaan sitä järjestelmää. Eli käydään palvelualoittain läpi, minkälaista sisältöä sinne tarvitaan. Ja sitten tämä tulee tietysti myöskin vaikuttamaan sillä tavalla, että jos ajatellaan järjestelmän käyttäjää, työntekijää, niin esimerkiksi työntekijät on kiinnitetty johonkin palvelutehtävään, koska nyt tämä on kuitenkin, tässä nyt sosiaalihuolto ei ole vielä kannassa, mutta tulee siihen liittymään. Ja sitten kun tulee nämä, että millä tavalla tieto siirtyy sinne kantaan, niin siinä tulee pohjana olemaan tämä palvelutehtäväluokittelu. Ja sen takia tietysti jo järjestelmän rakentamisessa tämä pitää huomioida, että tavallaan kaikki, mitä sosiaalihuollossa siinä järjestelmässä tapahtuu, niin se pitää pystyä kytkemään näihin palvelutehtäviin. Toisaalta, vaikka niin kuin siinä on tämä nyt tämä palvelutehtäväajattelu, niin sittenhän meillä on asiakkaita, meillä on työntekijöitä ja meillä on palveluita, jotka oikeasti on yhteisiä useammalle palvelutehtävälle. Ajatellaan vaikka omaishoidon tuki. Sehän voi olla yhtä lailla omaishoidon tukea voidaan maksaa lapsesta tai työikäisestä aikuisesta tai sitten toisaalta iäkkään ihmisen hoitamisesta. Niin tietysti niin kun, tämä on sillä tavalla, että toisaalta asiakas voi olla yhtä aikaa asiakkaana useamman palvelutehtävän alla, mutta se niin kun, että sitten tavallaan nämä tapahtumat pitää kuitenkin pystyä kytkemään näihin. Eli jos vaikka se omaishoidon tuki myönnetään nyt niin kuin työikäiselle ihmiselle, niin se pitää linkittää joko vammaispalveluihin tai työikäisten palveluihin. Joo. Ja no sitten tämä varsinainen sosiaalihuollon palveluprosessi, niin sehän on tämmöinen kuusi, siinä on periaatteessa nyt niin kuin prosessi, jossa on kuusi eri vaihetta. Vireille tulo, jota seuraa palvelutarpeen arviointi, jota seuraa suunnitelman teko, jota seuraa päätöksenteko ja palvelun järjestäminen. Sitten palvelu toteutetaan, sitten jossain vaiheessa arvioidaan sitä palvelua, tarvitaanko sitä edelleen vai ei. Ja sitten jos ei tarvita, niin sitten palvelu päätetään tai sitten saattaa joutua esimerkiksi tarkistamaan, vaihtamaan, muuttamaan. Tai sitten niin kuin tietysti esimerkiksi vammaispalveluiden kohdallahan usein on, että monet palveluthan nyt jatkuu käytännössä asiakkaan koko loppuelämän. Tietysti niin kuin sillä tavalla tämä on ehkä iäkkäiden palveluissa ja vammaispalveluissa, niin toi palvelu harvoin päättyy. No, miten tämä vireille tulokäsittely sitten sinne on rakennettu? Periaatteessa nämä nykyiset asiointitavat tulevat säilymään, että sillä tavalla ne ovat edelleen mahdollisia. Mutta mikä tietysti Apotissa on uutta, niin on tämä, uutta ja uutta. On joissakin järjestelmissä ehkä jo tätä sähköistä asiointia mahdollista tehdä, mutta tässä tulee niin tämä asiakasportaali, joka sitten mahdollistaa, että sä voit tehdä esimerkiksi, asiakas voi tehdä hakemuksen suoraan
sinne järjestelmään. Ja sitten toisaalta asiat voi tulla vireille myös järjestelmän sisällä, vaikkapa niin, että joku terveydenhuollon toimija laittaa sen asian vireille asiakkaan puolesta. Jos hän tekee tämän yhteistyössä asiakkaan kanssa, niin silloin kyse on yhteydenotosta, josta sitten tässä on vaikka kyse esimerkiksi muistisairaasta asiakkaasta, joka ei pysty itse laittamaan asiaa vireille ja ehkä saattaa vastustaakin asian vireille laittamista, mutta sitten jos nämä sosiaalihuoltolain edellytykset niin kun laittaa asia vireille asiakkaan vastustuksesta huolimatta täyttyy, niin sitten hän pystyy tekemään työntekijä sinne järjestelmässä ilmoituksen, että ollaan käsitteellisesti erotettu nämä. Et meillähän on toisaalta niin kun tietysti nyt, meillä on tavallaan nyt kaksi tukipilaria. Et meillä on toisaalta nämä niin kun kantamäärittelyihin valmistavat THL:n määritelmät tässä suunnittelutyön takana. Ja sitten tietysti toisaalta sosiaali- ja terveydenhuoltoa säätelevä lainsäädäntö. Eli myöskin pyritään rakentamaan järjestelmästä semmoinen, että se ohjaa niin kuin jo järjestelmä itsessään ohjaa lainmukaiseen prosessiin. Ja mä nyt en rupea lukemaan tätä koko diaa, koska kaikki osaavat lukea ja ilmeisesti nämä materiaalitkin sitten on osallistujille myöhemmin soveltuvin osin saatavilla. Sitten tosiaan vireille tulon jälkeen siirrytään palvelutarpeen arviointiin. Ja tässä nyt jälleen on sitten ihan toimitaan tämän sosiaalihuoltolain määrittelyjen mukaan. Toki meillä sitten tietysti on, että kun me tehdään tätä sisältöä, niin meillähän on näihin, kutsutaan jatkuvasti niin kuin asiakaskuntien asiantuntijoita, eli siis käytännössä ihan käytännön työtä tekeviä ihmisiä paikalla näihin työpajoihin, ja he niin kuin validoi kaiken tämän sisällön, mitä me tuotetaan. Niin tietysti sitten me saadaan näihin palvelutarpeen arviointiin myöskin niin kuin tämmöisiä, mitä vaikkapa maahanmuuttajatyössä tarvitaan tai mitä vammaispalvelussa tarvitaan, mitä iäkkäiden palvelussa tarvitaan, niin kuin semmoista palveluala-spesifiä sisältöä pystytään sinne ihan räätälöimään sitten, koska tietysti joku palvelutarpeen arviointi, toisaalta siinä on yhteiset elementit, mutta sitten on jotain asioita, mitä käydään niin kuin tiettyjen asiakasryhmien kanssa paljon enemmän läpi kuin toisten kanssa. Että toki esimerkiksi vaikka vammaispalvelussa tai iäkkäiden palvelussa, niin tietysti niin kuin joku fyysinen toimintakyky on paljon enemmän arvioinnin kohteena kuin vaikkapa nyt sitten maahanmuuttajapalveluissa. Ja tässä on nyt sitten lähtökohtaisesti niin kuin on, että tämä palvelutarpeen arviointi tehdään siinä asiakkuuden alussa ja sitten mitä myöhemmin tulee muutoksia, niin yleensä sitten menee tämän suunnitelman päivittämisen kautta. Mutta toki tietysti tässä on sitten se, että niin kuin reaalimaailmassa nyt välttämättä prosessi ei aina mene näin nätisti, että joskushan tuossa vireille tulokäsittelyssä jo huomataan, että on niin kiireellinen tilanne, että on pakko niin kuin oikeastaan lähteä tuosta päätöksentekopalikasta liikkeelle. Et jos ajatellaan vaikka jotain kiireellisiä sijoituksia, ja tällä tavalla akuuttia asunnottomuutta, mutta muuta, niin toki järjestelmä niin kuin mahdollistaa myös sen, että sä voit toki tehdä sen päätöksen heti, jos se on tarpeen. Mutta sitten taas siinä on mahdollista esimerkiksi tehdä näitä muistutteita, vaikkapa että jos sä olet asiakkaalle tekemässä jo sitten tyyliin kolmatta päätöstä, eikä suunnitelmaa tai palvelutarpeen arviota vieläkään ole, niin järjestelmä voi sitten muistuttaa, että nyt niin kuin olet tekemässä jo kolmatta päätöstä tälle asiakkaalle, olisiko korkea aika tehdä myös arviointi ja suunnitelma. Joo. Ja tosiaan suunnitelma nyt sitten, siinä on kanssa nämä samat lakimääreet otettu huomioon ja päivitetään, jos tilanne muuttuu. Ja sitten taas toisaalta sitä tehtyä suunnitelmaa voidaan päivittää myös, kun tämä on yhteinen järjestelmä, tietysti niin kuin toisessakin palvelutehtävässä, jos vaikka asiakkuus siirtyy sosiaalihuollon sisällä sinne. Ja tietysti toki tämä suunnitelma nyt sitten tulee, se tulee järjestelmässä, ole oikeastaan aika keskeinen tämmöinen dokumentoinnin työväline. Eli niin kuin
tavallaan, jos asiat muuttuu, niin kirjataan sinne suunnitelmaan. Ei välttämättä lähdetä kauheasti erikseen dokumentoimaan tämmöistä proosaa asiasta. Ja sitten tosiaan, eipä nyt päätöksenteossa sinänsä ei sen kummasempaa, tehdään päätökset kuten nykyisissäkin sosiaalihuollon järjestelmissä. Sen verran, mitä nyt tässä tietysti on, että tämmöinen tietoturva paranee siinä mielessä, esimerkiksi tapottijärjestelmään kirjaudutaan tällä VRK-kortilla. Ja sitten, jos nyt varsinkin jos ajattelee vammaispalvelua, niin tässä on niin kuin päätöksenteon tueksi on mahdollista sitten hyödyntää moniammatillista tietoa, koska terveydenhuollon tiedot on tässä samassa järjestelmässä. Palvelun toteuttaminen, no tässäkään nyt ei sinänsä, eihän sitä tietojärjestelmä sanele, millä tavalla ne toteutetaan, mutta sen verran sitten tietysti, että tässä järjestelmässä on myöskin niin kuin esimerkiksi ostopalvelutuotteille voidaan tarjota tämmöinen linkkiyhteys, niin mikä mahdollistaa sitten sähköisen tietojen vaihdon niin kuin myöskin ostopalvelutuottajan kanssa sovituilta osin. Ja sitten tosiaan, niin toki niin kuin palveluita säännöllisesti arvioidaan ja tarvittaessa päätetään, ja sitten meillä tulee myöskin olemaan tämmöisiä siis järjestelmässä itsessään sinne tehdään mittareita, ja sitten toisaalta esimerkiksi nyt raita varten tulee tämmöinen integraatio järjestelmään. Ja jos nyt ajattelee sitten vammaispalveluspesifisti, niin mä tietysti itse näen kyllä, että vammaispalvelut erityisesti hyötyy siitä, että meillä on sosiaali- ja terveydenhuollon kanssa yhteinen järjestelmä, koska ihan lähtökohtaisesti jo palvelutarpeen arviointivaiheessa tarvitaan lääketieteellistä tietoa. Sitten yleensä kaikki suunnittelu, päätöksenteko, myöskin näissä monesti tarvitaan toimintaterapeuttien arvioita vastaavanlaista. Sitten toki niin kun tämä on toivottavasti nopeuttaa asioiden käsittelyä myöskin, koska niin kun voidaan viestiä järjestelmän sisällä eri toimijoiden välillä. Siinä on oma viestitoiminto ja toisaalta asiakasportaalista myöskin voidaan viestiä tietoturvallisesti työntekijän ja asiakkaan välillä. Et niin kun ei tarvitse lähettää sähköpostia tai käyttää faksia, mikä nykyisin on tietysti kentällä sitä arkipäivää aivan koko ajan. Ja tosiaan me nyt sitten aletaan vammaispalveluiden tarvitsemaa sisältöä rakentamaan niin tammikuussa 2018. Ja sittenhän tietysti nyt niin kuin kaikki tietävät, niin tämä lainsäädäntöympäristö on mikä on. Siinä on tällaisia jännitystekijöitä paljon. Ja tietysti nyt vammaispalvelussa on tuo, että 2020 alusta pitäisi olla uusi laki, ja tietysti seurataan aktiivisesti, mitä siinä tapahtuu. Mä olen oman aikani ylittänyt 2 minuutilla, anteeksi Päivi. Ei mitään, tärkeää asiaa, ja varsinkin tämä viimeinen kaneetti tässä näin, että nyt, jottei me rakennettaisiin mitään turhaa, ja jotta toisaalta niin, mitään todella olennaista ei jäisi rakentamatta, niin se olisi hirveän tärkeää, että me oltaisiin ajan tasalla näistä lainsäädännön muutoksista, ja mikäli vain joku tässä tilassa on siinä asemassa, että voi erinäisiä tietoja meille päin antaa, niin ehdottomasti otetaan kaikki tieto vastaan, koska se ihan konkreettisesti niin kuin päivä päivältä tämä rakennustyö sitten niin kuin etenee, niin niillä on tosi tärkeä merkitys, että kuinka ajoissa me mikäkin tieto saadaan. Ja nyt sitten tästä itse johtamisesta, eli tuossa kun näitte noita prosesseja, niin siellä tosiaan tulee nyt tätä raportointitietoa sieltä järjestelmästä ihan eri tavalla kuin aikaisemmin, ja tosiaan näitä aikaleimoja ja muuta, mitä pystyy nyt sitten eri tavalla seuraamaan. Ja tässä tämä rakenteinen kirjaaminen on tietysti tärkeä asia, mistä nyt sitten seuraavassakin puheenvuorossa kuullaan. Meillä puhutaan rakenteisesta kirjaamisesta, mutta sama asia siis kuin määrämuotoinen kirjaaminen. Ja siitä koko ajan saadaan sitten sitä tietoa niihin raportteihin. Ja meille tulee tällaisia koontinäkymiä, mistä minulla on tuossa kohta esimerkki. Ja siinä se tiedon ja toiminnan läpinäkyvyys korostuu. Ja järjestelmään tosiaan rakennetaan sisälle näitä erilaisia mittareita, jotka sitten yhtenäistää myös sitä työtä ja antaa sitten välineistöä myös sille johtamiselle.
ja päällekkäisistä kirjauksista pyritään eroon ja myös asiakkaalle tulee erilainen mahdollisuus hyödyntää nyt tätä omaa asiakasportaaliaan, jolla nyt toistaiseksi ei ole vielä suomenkielistä nimiä, mutta niin sellainen on tässä vielä tämän vuoden puolella tulossa. Ja siinähän voi itse myös sitä tietoa tuottaa sinne järjestelmään, että sehän on ollut näissä nykyisissä järjestelmissä se ongelma, että kaikki tieto on sen viranomaisen tai ammattilaisen tuottama ja se asiakkaan ääni on siellä aika heikossa asemassa, niin jatkossa myös sitten asiakas itse pystyy eri tavalla tuottamaan sitä tietoa, jota myös johtamisessakin tarvitaan. Ja Apotti mahdollistaa myös reaaliaikaisen tiedon toiminnasta ja auttaa siinä esimiestyössä, kun tarjoaa selkeän näkyvyyden sinne osastojen ja yksiköiden ja tulosalueiden operatiivisesta toiminnasta ja ammattihenkilöiden tekemästä työstä. Eli sehän on ollut myös tässä, niin kuin, tai ainakin itse olen kokenut, että näissä nykyisissä tilastokeruutavoissa on se ongelma, että niitä ei oikein voi spesifioida kauhean hyvin, että monesti saadaan joko kuntakohtaista tietoa tai sitten tosiaan tämmöistä tulosaluekohtaista tietoa, mutta niin ei sitten sen tarkempaa. Mutta tosiaan, että miten saadaan nämä asiat haltuun käytännön elämässä, niin johtamisen avulla. Ja tässä on, te saatte nämä materiaalit, niin voitte näihin paremmin sitten perehtyä, että mä en näitä nyt sen kummemmin ala näitä taulukoita avaamaan, mutta tässä on vähän koottu sitä, että millä tasolla saadaan minkäkinlaista tietoa, eli mitä tietoa saa se työntekijä, mitä saa lähiesimies, yksikön johto, organisaation johto ja sitten ihan sinne päätöksentekijöihin saakka. Ja tuossa on myös vähän avattu, että millä työvälineillä ne sieltä sitten Apotti-järjestelmässä tulee, että tämä on vielä, tosiaan kuten Antti tuossa sanoi, että kun tämä on terveydenhuollon järjestelmään pohjautuva järjestelmä, niin täällä on muun muassa tämmöinen My Patients, mikä siis jatkossa ei varmaankaan ole tuon niminen, vaan niin kuin, että sitten siellä sosiaalityöntekijälle tulee koontinäyttöjä minun asiakkaistani, eli siitä, että mikä se mun asiakastilanne just tällä hetkellä on. Eli tässä on myös mahdollisuus sitten siihen niin kuin oman itsen johtamiseen eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja tässä on nyt tämmöistä lähinnä englanninkielistä materiaalia vielä tässä vaiheessa, eli sitä, vähän niin kuin näette sitä, että minkälaisia nämä koontinäytöt on. Eli se, että siitä niin kuin kohtalaisen pikaisella silmäyksellä saisi sitten käsityksen, että miten siinä omassa yksikössä tai omassa jaoksessa tai minkälaisia jakoja nyt kussakin kunnassa on, niin että miten siellä tällä hetkellä menee, minkälainen se työkuorma on, minkä verran siellä on esimerkiksi tekemättömiä töitä, sitäkin pystytään seuraamaan. Ja myös sitä niin kuin yli- ja aliresurssointia pystyy niin kuin eri tavalla katsomaan kuin aikaisemmin. Ja meillä sosiaalihuollon osalta nämä koontinäytöt on nyt vasta, aloitetaan rakentaminen tuossa marraskuussa, mutta että meillä on jo tiedossa tai on kerätty meidän kunta-asiakkailta nyt sitten tiedot, että mitä kaikkea näihin halutaan näihin raportteihin. Ja aika hyvin ollaan niitä jo saatu. Yksi kokemus on kylläkin se, että kun sosiaalihuollossa on totuttu niin huonoihin mittareihin ja raportointiin, niin sitten niitä toiveitakaan ei ole tullut mitenkään niin kuin siinä määrin, mitä taas terveydenhuollon puolella on noussut esiin. Mutta että me ollaan varauduttu siihen, että nyt sitten kun Vantaa ottaa ensi syksynä käyttöön tämän järjestelmän, että sen jälkeen varmaan kun ihmiset näkee sen niin kuin käytännössä sen, että minkälaista tietoa se siellä nyt niin kuin sitten sinne syötetään sinne järjestelmään, niin sitten syntyy varmaan myös niitä ajatuksia siitä, että mitä kaikkea aiempaa parempaa raportointitietoa sieltä voisi saada ulos. Ja sitten on tosiaan mahdollisuus myös tällaiseen niin kuin ihan tälle ylimmälle johdolle, jotka eivät käytä sitä itse asiakas- ja potilastietojärjestelmää, niin heillä on myös mahdollisuus saada tämmöistä omaa koontinäyttöä, tai on tulossakin. Eli se on taas sitten tällaista ihan ylätason tietoa, joka taas on, koostuu sieltä pienistä pisaroista, eli hyvinkin laajalti näkee sitten, että miten sillä omalla tulosalueella menee. Ja tässä on vielä sitten näitä johdon koontinäytön eri sisältöjä kerätty, eli muun muassa saat tätä reaaliaikaista tilannekuvaa, sitten volyymeja ja läpimeno
aikoja, eli esimerkiksi nyt kun Antti esitteli tuossa niitä, sitä sosiaalihuollon prosessia, niin minkä verran siellä niin esimerkiksi siitä, että asiakkaalle on tehty se palvelutarpeen arviointi, niin kuinka pitkään menee siihen, että hän oikeasti saa ne palvelut ja kuinka pitkään menee siihen, että hän sitten asiakkuus päättyy, eli niin kuin, onko palveluista ollut mitään hyötyä. Sitten organisaation tehokkuutta pystytään seuraamaan eri tavalla, ja sitten tuolla on myös tämmöinen asiakkaiden käyttäytyminen, eli että kuinka kauan asiakkaat odottaa palveluihin pääsyä, miten hyvin he käyttävät sitä MyChartia, eli tämä tarkoittaa sitä asiakasportaalia, ja sitten siihenkin saa tämmöisen oman koontinäytön sitten, että miltä se asiakkaan näkökulma, tai yksittäisen asiakkaan tilanne näyttää. Ja se, mitä tämä nyt käytännössä sitten, jos ajattelee sitten teidän työtä, niin mitä tällainen tarkoittaa sitten, kun tätä uutta järjestelmää otetaan käyttöön ja mitä se sitten niin kuin sen uuden tiedon myötä, mitä tilanteita tulee, niin ensinnäkin kulttuurimuutos, eli kun sitä tietoa on kaikkien saatavilla paljon, eli myös niin kuin siellä niin kuin yksikköjen työntekijät näkevät itse sen niin kuin paljon enemmän tietoa siitä oman yksikkönsä tilanteesta, niin siitähän saattaa esimerkiksi esimiehiä kohtaan kohdistua sitten erilaisia vaateita tai toiveita, ja toiminnasta ylipäätään tulee läpinäkyvämpää. Ja sitten päästään myös vertailemaan eri osastojen välillä tai kansainvälisesti tätä omaa toimintaa, että sehän on iso kulttuurimuutos, että meillä on paljon tällä hetkellä semmoista joko hiljaista tietoa tai sitten sellaista niin kuin ulospäin näkymätöntä työtä tai työn tekemättömyyttä. Ja sitten taas toiminnan muutos, kun esimiehet tietää, miten henkilöstö toimii yhteisissä sovituissa asioissa, eli tällä järjestelmä pystyy esimerkiksi seuraamaan sitä, että käyttääkö työntekijät sitä järjestelmää sillä tavalla, kuin sitä on sovittu käytettävän, niin se on iso muutos, että tällä hetkellä sosiaalihuollossa pitkälti työ tapahtuu siellä yksittäisen työntekijän oven takana, eikä sitä sinänsä, niin kuin, sitä on hirveän hankala esimerkiksi lähiesimiehen seurata, että toimiiko työntekijä sillä tavalla, kuin on sovittu toimittavan. Ja tieto myös liikkuu ihan eri tavalla tuolla eri toimijoiden välillä. Mutta tuossa on sitten muutamia tuommoisia pohdittavia asioita, että miten esimerkiksi henkilöstöä sitoutetaan tai miten resursseja kohdennetaan, jotka tässä sitten syntyy, kun sitä tietoa on eri tavalla käytettävissä kuin aikaisemmin. Mutta nyt hiljenen tässä vaiheessa, koska muutama minuutti luvattiin jättää kysymyksille, niin nyt on juuri muutama minuutti jäljellä. Joo, kiitos Päivi sekä Antti. Tässä on mielenkiintoista. Tuli itselleenkin paljon kommentteja mieleen, mutta en käytä nyt puheenjohtajan oikeutta puhua itse, vaan ihan yksi pikainen kommentti tai kysymys heille, ja sitten tosiaan lounaan jälkeen on mahdollisuus tästä asiasta vielä keskustella lisää. Mutta olkaa hyvä, oliko mielessä mitä nopeaa kommenttia tai kysymystä asiasta. Okay. Hän kerkesi nyt ensin. Katsotaan, kuinka nopea kysymys hänellä on, niin keretäänkö sitten toista, mutta. Joo, eli mä oon Jani Takkunen tuolta Vaamulasin Lauttasaaren opiskelija-asunnolta ihan sieltä palveluntuotannon puolelta, ja kysyisin silleen, että mitäköhän se tarkoittaa sitten ihan siellä käytännön työssä, että just tämä kirjaaminen on sitten oma juttusa siinä, kun siellä arjessa tapahtuu ja sattuu, niin me paljon mietitään sitä, että miten sitä saisi jouhevammaksi ja tavallaan, että kuinka paljon sitä tietoa kerätään, niin kuinka paljon sitä pitää kirjata, koska siellä käytännön työkentällä pitää sitten pystyä se toteuttamaan, niin onko se tähän kiinnitetty huomio? Joo, no itse asiassa nyt just rakennetaan näitä sosiaalihuollon asumispalveluiden, ihan niitä päivittäisdokumentoinnin työkaluja ja sillä tavalla siinä on, että kirjaaminen muuttuu rakenteiseksi, niin sehän tarkoittaa sitä, että kirjoitetaan vähemmän, kliksutellaan enemmän, mikä niin kuin periaatteessa se nyt pitäisi olla kyllä nopeampaa. Eli sillä tavalla, ja sitten muutenkin, että se tieto tavallaan saadaan rakenteisesti. Toki sitten tietysti ollaan huomioitu myös se, että täytyy niin kuin olla sit mahdollisuus joihinkin asioihin myös sitä proosaa laittaa, mutta että kyllä siihen tulee niin kuin ihan tulee nämä niin kuin asumisyksikön päivittäiskirjaustyökalut, että ollaan käyty lastensuojelulaitosten
tarpeet tässä läpi ja nyt ollaan iäkkäiden palveluissa menossa. Vammaispalvelut tulee sitten ensi vuoden puolella. Käydään läpi ihan asumisyksiköistä, pyydetään työntekijöitä ja heidän kanssaan käydään niitä kirjaamistarveasioita läpi. Hyvä, kiitoksia. Nyt jos on ihan nopea se toinen kysymys, niin saa vielä sen tähän kohtaan sieltä esittää. Joo, no oikeastaan semmoinen montakin asiaa tuli mieleen, Arja Heikkinen Oulusta, sosiaalijohtaja, että miten tämä nyt sitten integroituu tähän henkilöstöhallintojärjestelmään sekä taloushallintojärjestelmään, että sehän nyt on olennainen asia, jos palvelukokonaisuuksia lähdetään seuraamaan, niin kuin nyt Oulussa katsotaan vammaispalveluiden kokonaisuutta, niin siinä on tavallaan YPHF-järjestelmä integroitu taloushallinnon ja henkilöstöhallintojärjestelmään, missä me nähdään se koko palvelukokonaisuus ja asiakaskohtaiset hinnat, koska tämä asiakaskohtainen hintahan on nyt jatkossa sote-maailmassa se, mitä myös seurataan. Ja siitä me päästään porautumaan sitten yksikkötasolle, niin onko tässä mahdollisuus tähän integraatioon? Joo, eli tämähän on kehittyvä järjestelmä, eli nyt tällä hetkellä kaikki patit on siinä, että saadaan se toimiva asiakas- ja potilasjärjestelmä siihen marraskuuhun 18 mennessä. Eli tässä vaiheessa tämä puoli on nimenomaan se heikkous, eli se, että tai ainakin itse jos ajattelen sieltä aiemmasta tehtävästäni käsin, niin nimenomaan olisin sitä toivon, että kaikki löytyisi yhdestä paikasta, kaikki tieto, että se ei enää vaatisi minkäännäköistä niin kuin manuaalista tietojen yhdistelyä. Mutta tämä on sellainen, mitä ainakin mun käsitys on tällä hetkellä, että tämä ei ole tässä niin kuin tämä henkilöstö ja talous ei ole niin kuin tässä suoraa järjestelmän sisällä. Mutta se on tietysti, että se on myös kuntien tahtotila sitten, että mihin suuntaan järjestelmää rakennetaan, että mitä sinne sitten lopulta tulee. Joo, ja sen verran siis tietysti kyllähän tähän tullaan niin kuin liittämään nämä tuoteluettelot ja tämmöiset, että siis tämä on niin kuin tämmöinen kehittyvä osa järjestelmää sitten tämä kustannusten seurantaosuus, mutta se on kehitystyön alla, että kuten Päivi sanoi, niin nyt keskitytään kyllä ihan siihen, että se käytännön asiakastyö ja hoitotyö ja sitten nämä laskemishommat tulee jälkeenpäin. Hyvä, kiitoksia. Ja pitäkää tosiaan mielessä kysymykset, kenellä niitä vielä olisi ollut. Ja jatketaan sitten tästäkin aiheesta keskustelua. Mutta kiitos vielä teille. Ja nyt jatketaan sitten ohjelmaa siten, että määrämuotoisesta kirjaamisesta tulee kertomaan Merja Heinonen ja Kaisa Pesonen Exotesta. Olkaa hyvä.